Mä oon Terhi Mäkinen ja Mielionnollisti. Ja mä oon täällä Päivi Steffenin ja Matti Alpolan vieraana Arvostavan tiloissa. Teillä on semmoinen palvelutuote kuin mallittaminen. Joo. Mitä kaikkea mallittaminen on? No ensinnäkin meidän mallittaminen, niin me ollaan nimetty se, meidän tuotteen nimi on Maps 3D. Ja tämä Maps tulee meidän etunimistä Matti Alpola, Päivi Steffen. Ja 3D siitä, että me liikutaan 3 eri tasolla tässä meidän mallittamisessa. Ja me ollaan mallitettu noita suomalaisia huippuvalmentajia, tutkittu sitä, kuinka he luovat urheilijoilleen sellaisen henkisen tilan, missä tämä onnistuminen on mahdollista. Ensimmäinen taso on se, että nyt me liikutaan valmennettavan maailmassa ihan hänen tuosta ajattelufilosofiastaan käytännön työhön asti. Ja sitten liikutaan sillä kartalla joustavasti niin, että me aloitetaan joistakin kysymyksistä. Meillä on monia erilaisia kysymysvaihtoehtoja, mutta loppujen lopuksi me ei käytetä niitä oikeastaan niistä kuin murto-osaa. Me annetaan sen keskustelun viedä. Ja ne mallitussessiot kestää noin 3 tuntia ja sitten sen jälkeen me pidetään kahdestaan tämmöinen dialogitapaaminen keskenään, joka kestää 2-3 tuntia. Ja sitten tehdään sitä raporttia ja palautetaan se takaisin mallitettavalle, joka sitten lukee sen ja sitten me järjestetään uusi tapaaminen. Ja sen pohjalta sitten keskustellaan 3. kerran tästä asiasta. Kuulostaa mielenkiintoiselle. Minkälaisia valmentajia te olette mallittanut? Tai keitä valmentajia muun muassa? No me ollaan valmennettu uinnin parista, että uinti on meille hyvin läheinen lajina ja kaikin puolin, niin ollaan sieltä mallitettu Mirjami Seppälää, Hanna-Maria Seppälän valmentaja ja sitten Esa Sievistä, Jani Sievisen valmentajaa. Nämä uintipuolelta. Sitten me ollaan lisäksi valmennettu taitoluistelusta Laura Lepistön valmentajaa Virpi Horttanaa ja jääkiekosta oli silloin maajoukkueen valmentajana Erkka Westerlund. Eli kaikki tunnettuja suomalaisia valmentajia, jotka ovat saaneet paljon aikaan valmennustyöllään. Se idea oli se, että nyt valmentaa sellaisia valmentajia, tai mallittaa sellaisia valmentajia, jotka on saaneet jonkun suomalaisen maailman huipulle. Ja se idea oli se, että miten valmentaja rakentaa sellaisen henkisen tilan, missä onnistuminen on mahdollista. Eli lähdetty etsimään sellaisia onnistumisen osantekijöitä, jotka ovat yhtä aikaa läsnä siinä onnistumisessa. Ja nämä kaikista me ollaan saatu hyvin yksilölliset kuvat ja me ei missään tapauksessa etsitäkään niitä samanlaisuuksia tai yhtäläisyyksiä näiden valmentajien välillä, vaan sitä, että mikä tekee juuri hänestä sen omanlaisensa ja erilaisen. Ja ollaan nimenomaan kiinnostuttu niistä yksilöllisistä tavoista onnistua. Ja ollaan huomattu se, että huipulle on monta tietä. Ja tämä sama varmasti pätee niin urheilijoissakin, kun katsoo, niin urheilijoitakin heillä on hyvin erilaisia taustoja, hyvin erilaisia tapoja toimia. Ja jostain syystä samanaikaisuuksien, tai kun onnistuu, niin siellä on saman aikaan tapahtuu niin monta asiaa, että siitä päästään huipulle. Ja tosi mielenkiintoista olla. Voisiko siis toisin sanoen ollakin näin, että ei olekaan sellaista yhtä lineaarista tapaa päästä sinne huipulle ja tehdä huippujoukkuetta, vaan onkin monia erilaisia tapoja, malleja? Joo, että jos me tutkitaan lineaarisia tapoja, niin silloin me rakennetaan keskinkertaisuutta. Jos me halutaan tutkia huippua ja sitä, mikä on niin sitä yksilöllistä osaamista, niin meidän pitää tutkia uniikkiutta. Et nimenomaan sitä, että mikä on eri tavalla eri valmentajilla, eikä sitä, että mikä on sitä samaa. Sama tutkimalla saadaan keskiarvoja. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Kiitos.